Ja DH Games Tommi tässä, terve. No niin, tällainen PSA-palautusvideo, eli juuri saapunut tänne mun kotipöydälle. Ja tässä on lähinnä Pokemonia, Vintagea, vähän modernia, ehkä muutama MTG-kortti, usean ihmisen kortteja. Suurin osa näistä kortteista on ollut itsellä kaapissa pari vuotta ja sellaista vähän niin kuin low-end tavaraa. Sitten on myös ilmeisesti 11 korttia saanut täällä niin kuin ylennyksen näissä PSA-mielestä olevissa arvoissa, eli siellä voi olla jotain yksittäisiä arvokkaita kortteja mukana. Tämä prosessi meni tosi nopeasti tällä kertaa, se ei kestä lainkaan enää niin kauaa kuin se oli 1,5 vuotta se oli ensimmäisellä kerralla, kun mä laitoin. En osaa sanoa, onko näissä mitään onko näissä mitään sellaista järjestystä, mutta lähdetään tästä nyt ihan seuraava kortti, joka on MTG-kortti, eli voi olla, että näissä mitään järjestystä ei ole. Ajattelin, että ehkä menen näin tästä sitten eteenpäin. Tosiaan nämä on tosiaan ihan jännittäviä. Ja nyt ollaan näissä low-end-korteissa. Nämä on tällaisia, en ole näitä ihan 100% katsonut, mutta toivoisin tästä esimerkiksi 9, että en olisi niin kuin huonompaa laittanut, koska näistä nyt pitäisi vähintään se 9 saada, että jotain. No siis ehkä 10 tällaisesta modernista pitäisi saada, mutta se oli 9, niin kuin Marvelinkin, mutta tämä kortti nyt on kuitenkin, ei ole ihan supermoderni, vaan tämä on semmoinen, että mä ajattelen, että tämä voisi olla sen arvoinen, koska se nyt oli siellä kaapissa maannut niin pitkään, niin mikäs siinä sitten, kun kuitenkin iso joukko kortteja, niin per korttikustannus ei ole ihan niin suuri. No niin, sitten on MT-kortti The One Ring, jonka juuri taisin nostaa vähän lähetystä. Tämähän pitäisi sitten periaatteessa 10 saada, mutta toki MTG on vähän hankala. Tässä on kyllä tosi hyvät kulmat, että eikä hätään 10 saa. Joo, kyllä. Siinä on Release One Ring, siellä on hieno numerointi. Olen itse pettynyt, että numerointi ei ole tällainen kultainen, vaan tämä on niin kuin vuosinumerointi, mutta siis jos nykyään on MTG-kortteja, missä on niin kuin toi serialization, eli numero siellä 1/100 ja 1/500, niin se on semmoinen vähän tylsemmän näköinen, mitä toi Release kultainen. No, mutta hei, se oli aika vaikea määrittää, mikä sen arvo on. Sitten tuli Charizardi. Nämä on tämmöisiä 6-7 olevia kortteja. Joo, 6. Mutta sekin oli siellä kaapissa maannut. Ja se on arvokas kortti kuitenkin, että tuosta voi ainakin ehkä helpommin myytävissä tuolla arvosanalla. Eli tommonen heikompi excellentti, ehkä toi 6. Oma gradeauskriteerihan on tosi tiukka, että PSA 7 yleensä laitan tonne Excellenttiin tai Excellent Plussaan riippuen miltä se kortti näyttää. Ja sitten 8 on kyllä jo tosiaan ihan armenttikortti. No sitten tämmönen vanhempi, mikähän tää on, Colores vai kuka tää kyseinen henkilö on? No joku tämmönen kuitenkin. Ja japanilaiset on aika hyviä, ne gradeaantuu aika hyvin, mutta toki tää on niinku yhdestä kokoelmasta tullut. No tää voi sen 9 saada tai 10 jopa. Kato, 10, kyllä ne vaan hyvin. Okei, sieltä ei näkynyt. Täytyypä vähän säädää kameraa paremmin. Tää on Colores, kato, tiesin. No mutta hei, tää on varmaan aika kiva kortti nyt sitten kuitenkin ajattelee sillä lailla, että tullut ihan tollain vaan muiden korttien mukana, niin japanilaiset kyllä gradeaantuu hyviä, sen takia niitä suositaankin. Sitten on tämmönen 7 arvoinen varmaan tää Raitsu, ehkä tämmönen, mut kun on kuitenkin E-sarjan Raitsu, niin voisi ajatella, että joo, olin oikeassa 7. Yleisesti saattuna näissä alkaa olla sitten holonormuja, näkyvämpiä holonormuja. Sen olen kyllä huomannut, että tuollaisia heikompia, pienempiä hiusnaarmuja, niin voi olla kyllä niin kuin ihan kaseissa jopa yseiskin, että ne kuitenkaan ihan niin hirveällä zoomauksella niitä siellä PSA:lla katso. Ja sitten on tällainen Local Game Storelle tullut tämmönen niin kuin Hidekutsu. Nämä on aika tämmöistä bulkkia. Näitä on niin paljon liikkeellä, koska nämä on neon variantteja. Eli näitä on eri värejä.
Ja nyt tää on tämmönen aika tavallinen, koska nämä on kaikki julkaistu. Loput on paketeissa, mitä paketteja on liikkeellä valtava määrä avaamattomana. Eli tämmöisen kortin arvo nyt ei juuri ole mitään, mutta 10 pitäisi saada, niin se voisi olla. Ja se voisi nyt saada sen kreidauskustannuksen takaisin. Kyllä. 10. Eli tosi hyvin mennyt siihen, mitä mä ajattelin. Tämä en ole niin koskaan oikeastaan PSA:lla ihan valtavasti joutunut arvostelemaan, mutta sitten sanotaan nyt, että 10% korteista tulee aivan niin kuin, useimmiten niin kuin ylikredattuna, että on niin kuin heikompi kortti, mitä kuuluisi. No sitten tämän T10 tulee, mutta jos olisi 8, niin se on ihan tyytyväinen. Tämä on kuitenkin kokoelmasta niin toi vanha kortti kansiossa on ollut pitkään ja noin poispäin. Kato 9, se on tosi hyvä MTG-kortille, tämmöiselle vanhalle, koska näiden kanssa on oltu aika tiukkoja ja nämä on tosi herkkiä. Eli tämä on kyllä ihan tosi premium ja 10 olisi mun mielestä sitten jo ihan varmaan niin kuin joku Pop 1, eli tällaisenakin korttina niin tämä on varmaan voi olla ihan ainutlaatuinen jopa. En tiedä onko noita minkä verran kredattu, mutta ei ole monta varmaan noita kyseisiä kortteja laitettu. Ja onhan se nyt nätti kortti ja hyvä tuossa Commanderissa. Ubamask. Sarja toki on semmoinen, että sitä voi olla aika paljon bokseja liikkeellä. Tuosta ei ollut mikään paljon printattu aikoinaan. Ja toki ne tuossa covidissa nousi niitä boksin arvot ja nyt lähtenyt sitä alaspäin taas tulemaan. Mev vainostaan 10 kelpaa tästä kortista. Joo, se oli osuma. Tuommoista korttia en muistanutkaan, mutta kyllä nämä nyt ihan selkeästi omia kortteja on, että nämä on sen verran tuttuja laitoksia. Sitten Umbrio, mikä olisi kassina tosi hyvä. 7 odottelen vähän täällä. Voi olla 6. No 7, joo. Tää oli tämmönen, että mä ajattelin, että tää on semmoinen arvokas kortti itsessään ja tämmönen Excellent Plus ehkä. Tämä kortti siellä on vähän kulmissa. Kyllä tätä nyt ihan mun mielestä voi myydä. Se on vähän jopa tommonen. Nyt on kyllä vähän käynyt ehkä hyvä tuuri tossa, koska tuolla on tämmönen painama tuolla reunassa. Tää on kortti on ylikreidattu mun mielestä. Pitäisi olla 6 tää kortti. Joo, olipas tällaisia virheitä kyllä näkee, että onko nyt vähän löysä kreidää sitten kyseessä. Ja se lupaa aika hyvää, koska siellä on niitä yhteisiä kortteja, mitkä on tietysti kaikkein jännittävimpiä katsoa. Niin siellä on yksi semmoinen 10, mikä olisi aika hyvä premiumi. Näistä korteista, mitä mä näin, että ei pitäisi kyllä olla yli $500 arvoisia yksikään, mikä on saanut upgradea. Sitten on tämmöinen ihan random proclamation of abundance, varmaan saa 9 luultavasti. Joo. Eli tällaisen ostin kauhealla hinnalla joskus, ja sitten tää ei ollutkaan oikeastaan mitään. Että tästä on gold foil, ja mä ajattelin, että tää on harvinainen kortti, mutta eihän tämmöinen. Se on aika. Tää oli sitten aika. Se jaettiin lisää sitten noille tuomareille käsittääkseni. Eli toi Rainbow Foil ei ollut juuri mikään. Se oli vähän huono ostos. Tämmönen 7 Flareo varmaan, uskoisin. 8. Se oli ihan kiva. Sielläkin oli ihan pientä hiusnaarmaa muistaakseni jossain täällä, kun sitä katsoo oikein tarkkaan monesta kulmasta. Mutta tosi hyvä holopinta ja voi olla tämmöisistä pienistä pisteistä, kun näissä holoissa näkyy, niin voi olla, että niistä se välttämättä ei. En tiedä, kun 9 ja 10 raja, niin meneekö se niistä rikki sitten, jos. En tiedä näettekö, mutta holopinnassa on semmoisia pieniä juotoskohdalta näyttäviä pisteitä. Toi oli ihan maksimi, mitä mä tuosta kortista ajattelin saavani. Ja se on tommonen kiva kortti kyllä. Näyttää tosiaankin kaapin päällä. Sitten on näitä First Edition saksalaisia. Näistä osa on omia, osa on sitten kollegan kortteja. Ja näistä pitäisi saada 9 ja 10 sitten tasaisesti naputettua. 10 on aika hyvä. Täytyypä pistää syrjään, oliko kaverin kortti vai oliko oma. Mutta niistä pitäisi tulla ihan samaa tasoa, 9 ja 10.
Espe on 9 olisi tosi kova, mutta mä veikkaan, että 7 tai 8. 9, kato. Onpa kova. Kova Espeoni. Tosi hieno kortti. Ai että. Kyllä maistuu. On tullut yllättävän hyviä numeroita. Hypno. En osaa sanoa mikä tulee. En varmaan usko, että 7 olisi liian heikko. Että 8 tai 9 varmaan. 8. Joo, mä sanoisin, että 8 on hyvä hintakea Legendary Collectionin kortille. Niitä ei ihan hirveän hyvin ole säilytetty, tai siis niin holopintaa valtavasti vaikea säilyttää. Eikä niitä hirveästi niin kuin enää olemaskaan sillä niin kuin, ton kuntoisena, että on niin kuin vahvainen armentti. Taas tämmönen, tää on muistaakseni, nää saattoi olla mun kaverin kanssa puoliksi tää kortti esimerkiksi yhdestä kokoelmasta tai kollegan kanssa hankittuna, ja tää on varmaan semmonen 8, etten sitä alempaa oikeastaan olisi halunnut lähettää. No, on mitä, 10. Selvä. Eli tämä on täydellinen kortti, ja ehkä se sitten on. Mä kuvittelen, että näitä mahdoton saada näitä reverse foileja 10, mutta ei, kyllä tämä niinku on ihan valtava hyvä. Tämä on siis todella hyvä, ja osa näistä korteista, mitä valkkasin pois, että en mä lähetä. Sitten tämä oli muistaakseni näissä rajoilla, että lähetäänkö vai enkö, että on niin. Se on kuitenkin rare, mutta se on vaan Mac-karkoja noista. Noin reverset on tullut jostain syystä alas. Toki niistä on se erikoinen juttu, että mun mielestä niitä on mahdoton saada 10 takaisin. Mutta ilmeisesti ei ole. Eli hyvä, että tätä korttia en laittanut sinne poistopinaa. Ja Meve, minkä pitäisi olla kyllä 10. No joo, se nyt sitten oli, ja se nyt on taas tämä uusi Mevi, että ihan kiva kortti, mutta moderni, ja niitä on 10 000 varmaan 10. Sitten on vähän erikoisempi Swedish promokortti, ja tämä on varmaan ehkä 89. Mun mielestä tämä on 7 voisi, tämä on nyt verran erikoinen kortti, että 7 ottaisin tästä kyllä. Kato 9. Ei näitä ihan hirveästi 9 ole. 10 olisi sitten jo niin kuin, se olisi jo tosi erikoinen, mutta aika pieni keräilijäkunta varmasti näillä. Ja täällä on tätä enemmänkin. Täällä on tämä Tratini, mikä olisi toivottavasti 9 myös. No tää oli 7, eli se oli vähän ehkä pettymys ja semmoinen ehkä minimi, millä mä lähtisin niitä kreidaamaan. Siellä on niin kuin, en nyt näe mikä siinä vikana on, mutta siellä varmaan joku voi olla pieni painaumakin voi olla jopa. Okei, sitten olikin jännä kortti. Tämä on kokoelmasta. Mä oon tässä jopa poistanut itse pienen roskan. Niihin tulee semmoisia pieniä likanäppyjä, mitä voi niistä rapsutella pois varovaisesti. Tämä on aika iso juttu, että jos tämä olisi 9. Mä uskon, että tämä on 7 tai 8. Mutta 9 olisi kyllä niin kuin mun mielestä mahdollisuuksien rajoissa. Hieno. No hyvä, että maksoin tästä aikoina, niin sillä lailla, että katsoin, että kortti oli oikeutettu. Olin tietysti sillä mielellä, että kasina ehkä, että mä en tietenkään niin kuin suoraan PSA 9 voisin lähettää silleen. Hemmetin vaikea näistä on saada niin kuin, harmillinen tuolla tommonen aivan pieni, niin kuin, se ei ole kortissa, vaan tuossa slabissa tommonen naarmu. No ehkä se on niin semmoisella paikalla, että se ei haittaa. Näistä PSA-läpeistä on se hyvä puoli, että nämä ei kerää aivan hirveästi sitä naarmua, niin kuin tuo peketti. Että mä huomasin, että mulla on itsellä ollut sellainen peketti vähän huonosti säilytetty. Mä en nyt sen tarkemmin mene siihen, mutta mä ajattelin, että se riittäisi, että oli semmoiset muovisuojat, mutta se ei riitä, vaan ne on niin herkkiä, että niihin tulee semmoista aivan pientä naarmua todella helposti. PSA-slabin muovi on vähän pehmeämpää ja siihen ei tule sillä lailla. Tämä oli kyllä niin kova, että 8 ja 9 ero on niin mun mielestä aika suuri. Tietysti 10 nyt olisi aika valtava, mutta tämä ei voi 10 olla, kun siellä on niin selkeä toi nikki tuolla yhdessä kulmassa. Ja
tämä holopintakaan ei välttämättä aivan tuore, kun tämä on kuitenkin, niin kortti on niin kuitenkin lapsuuden kokoelmasta, minkä toki huomasin niin kuin heti, että se oli niin kuin, miten sanoisi sillä niin kuin, että se oli onnekkaasti säilynyt siellä niin kuin yksittäisellä korttina aivan loistavassa kunnossa. Kuitenkin korttien kunto nyt oli semmoista kutosluokkaa. Mulla on tämmönenkin, mä en tiennyt, että mä oon laittanut tänne tällaisen. Kuka on tää mun oma kortti? Ei varmaan oo. Tää mä luulisin, että tää on tullut. Joo, tää on yhden tutun tää on. Tän pitäisi saada mun arvion mukaan. Nyt mä en tiedä mikä tää sitten. Varmaan 9. Joo, Charizard. Tää oli muuten aika no joo. Tää on tämmönen ehkä keskimääräistä hiukan parempi Charizard ja 9. Mä nyt odottaisin tästä. Kyllä se 9 oli ja se meni sitten vähän niin kuin ehkä periaatteessa asiakkaalle, vaikka en ole. Tää on vähän vaikeaa tää mun asiakkaiden ottaminen tässä, koska on todella vaikea saada semmoinen kattava vakuutus. Eli mä joudun pistämään kyllä niin kuin vähän niin kuin tämmöllä riskillä ja en mielelläni ota mitään suuria eriä tällaiseen lähetykseen. Tämän ennakkoarvioin 9, varauksilla 10, niin kuin toi äskenkin oli, koska PSA tekee virheitä tavallaan niin kuin myös yläkanttiin ja tää on 10 olisi onnistuminen. Kyllä. 10 oli aika hyvä. Alternate Art Kengar menee eteenpäin. Aika herkku. Se tavallaan jo mun mielestä teki sen oikeutetuksi sen gradeauksen. Ja jossain vaiheessa tulee sitten hänen kortteja lisää. Mutta sitten oli tämmönen random kokoelmaostosta. Halusin yhden tällaisen. Voi olla 7, voi olla 8. Toivon 9. Joo, hyvä. Nämä on tosi vaikea mennä pregradeaamaan, koska näissä on niin tosi vaikea toi holon tutkiminen, kun nämä ei ole mitään perinteisiä kortteja, mutta okei, siellä on. Tehdään vielä ihan pari minuuttia ja laitetaan sitten poikki, ettei tule mitään massiivista. Sitten tulee Shining Gyarados, joka on joko oma tai se on mun kollegan kanssa laitettu puoliksi. Toki näistä on sitten dokumentaatio. Tää varmaan on luultavasti puolikkaana. Tää on vain 7 tai 8 tyyliin varmaan 7. Joo, no se on ihan solidi. Mun mielestä kannattaa käyttää nuo arvokkaat korit, mitkä saa potentiaalisesti tommoista 7, niin ei sen huonompia oikeastaan, ellei sitä ole kyse ihan mistä aivan maailman erikoisuudesta. Saksalainen 90. Kyllä, nämä nyt gradeaantuu aika hyvin. Viimeksi tuli vähän, varsinkin nuo vanhat vintage-holot, niin tuli vähän semmoisella automaatilla kaikki 8. Vaikka ne oli muista parempia kuin 8, mutta ne vaan tuli kaikki, laitettiin siihen samaan, niin kuin, siis 20, 30 vintage-holoa. Platsiken saa sama kuin toi Makar, kun odotti se varmasti 9, kun se oli kerran 10. No tää oli nyt joku, tässä oli nyt sitten joku mennyt, että reverse-holon vaikeus kostautunut. En tutki sen tarkemmin, mutta toi oli vähän niin kuin tappiollinen gradeaus, mutta se nyt kannatti käyttää mun mielestä, koska ajattelin, että se tuli random 10 seassa. Sitten Celebi, joka ei ole tosiaankaan, tää on 7 todennäköisesti, että sillä jos on 8, niin se olisi niin kuin vähän yli ehkä. 6 voi olla. No, 8. Aika hyvä onnistuminen. Siinä oli vähän holopinnassa sanomista, mutta kortin yleisilme varmaan sille gradeajalle oli kuitenkin sellainen positiivinen. Toivottavasti päästäisiin vielä sinne yhteen hyvään Charizardiin. Ja sitten oli Mew EX, tosi vaikea kortti mennä gradeaamaan. Voi olla 10. 9, no ne on kaikki melkein nämä, mitä mä oon täältä hyvinä ostanut, niin ne on niin vaikeita saada niin 10. Että 9 on niin kuin ollut 80% ajasta, sitten on ollut, tai 70% ajasta, sitten on ollut jopa 6 tai 7 ja random jotakin semmoista niin kuin Deoxys-korteissa on semmoista pinnan irtoamista. Ja
Mulla onkin nyt yksi tosi jännittävä Deoxys-kortti lähtemässä, minkä noin kuukauden päästä lähetän, mutta sitten 10, niin näissä EX-korteissa on tosi vaikea saada sitä 10, että se on niin kuin nämä kerää sitä narmua. Tämä oli musta potentiaalisesti 10-kortti, mutta ei vaan. Tässä oli muuten muistaakseni, tuolla oli sellainen jonkinlainen pieni töherä tuolla reunassa. Eli sanoin kyllä tästä, että ei tule 10 saamaan, mutta 9 oli se tosiaan sitten se, mitä mä niin kuin odotin. Ja nyt näin, tämä oli ihan siis faktaa, että näitä saattaa myös olla kyllä toinenkin täällä lähetyksessä. Mä en ihan tarkkaan muista, mutta kumpi kortti toinen, mutta sen... No niin, sitten. Täällä on, nyt on sitten se hetki, eli tämä on se iso kortti, mitä mä odotin. Annoin tälle noin 40% 10 mahdollisuutta, ja nyt odottaisin, että tämä 60% annan tälle 10. Tämä oli niin hyvä. Tämä oli siis, mulla on näitä 2, mutta tämä on ihan selkeästi se, mikä oli niin kuin tämä mun ja yhden tavallaan niin kuin harrastajan kanssa jaettu kortti. No nyt lähtee sitten. Katsotaan. Tämä on aika iso asia. Tämä on niin, tavallaan ei nyt hirveän kallis kortti niin kuin raakana. Niin iso ero, että onko se 9 vai 10. Jos tämä olisi joku First Edition, tai siis joku aivan erikoiskortti, niin se olisi niin kuin, ei olisi niin raju se ero, että olisi 9 vai 10, mutta niin kuin, siis 9 olisi paljon, mutta tässä tapauksessa 9 ei ole niin paljon, mutta 10 olisi on aika paljon. Eikä 9. Tämä oli kyllä mun mielestä aivan huikea kortti. Siis niin kuin kaikki kulmat oli niin kuin aivan mintissä tässä kortissa. Mutta siellä oli pieni piste tuossa holopinissa. Mä ajattelin, että se ei varmaan vie sitä. Se oli semmoinen, mikä on siis uutena niissä korteissa. Tuolla on sellainen pieni piste tuossa kohtaa. Se on noissa korteissa uutena. Arvelin, että se ei vie sitä 10 pois. Toki jos sä katsoo zoomilla sitä korttia jostain, niin voihan sitä löytää jonkun silverin kohdan tai keskityskin on kyllä mun mielestä silmin nähden, niin kuin, se nyt ei ole 100% kohdalla, mutta se on kyllä mun mielestä aika riittävästi kohdalla. Tää oli kyllä mun mielestä aivan helmikortti ja hyvä kortti, niin kuin mennään vaikka rekreidaamaan. Ja mä todella tästä nyt ajattelen, että tämä tulee useammin 10. Mulla oli nimenomaan tämä kortti kyllä mielessä. Voi pahus. Mutta näitä on toinenkin. Se on heikommassa kunnossa ja sitten ei tule kyllä varmaan sitten... Toivon, että ei tule 9, koska se ei ole musta ihan 9 arvoinen. No se on tässä sitten. Tässä taas on nikit joka kulmassa. No toki tästä nyt nämä on niin pieniä, että tästäkin voisi 9 tulla kyllä tästä kortista. Ja on jopa käynyt sillä lailla, että siis täällä on tämmöisiä nikkejä joku kulmassa ja on jopa käynyt sillä, että nämä menee joskus väärinpäin. No se oli kans 9. Tää on vähän jännä juttu, että toinen on niin kuin, no ei tämäkään nyt heikkoisia ole, mutta heikompi mun mielestä korttina kuin toi toinen oli. Eli meni jo, no minimi. Mun mielestä se minimi tuli nyt tossa kuitenkin sillä lailla saavutettua. Ei tullut sitä isoa plussaa. Sitten yhden kaverin Snitzel, paikallinen kaveri. Olisiko tästä tullut 10 sitten, kun joku kortti täällä on noin yllättänytkin. Katsotaan oikein hänelle sillä jännityksellä tämä auki. No sekin on 9, että hyvä numero, mutta näistä nyt ne armin plussat on yleensä 9 näissä, että siellä on yksi tommonen valkoinen piste ja sitten näissä yleensä näissä holopinnoissa on jotain kertynyttä vuosien saatossa. 203 korttia häneltä oli ja nämä on tosiaan ihan randomisti ja nyt mennään sitten MTG ja tää on sitten toivottavasti 9 ainakin. Nyt hei, nämä onpas heikkenä nämä kortit. Täytyy pistää poikki. Alku tulee sen verran rajua
numerointia. Ja jatketaan vähän myöhemmin.